No niin, tervetuloa mukaan. Mullahan tänään alkamassa sellaiset kevätmanian oireet. Jo vuosikausia on sama juttu toistunut, että alkaa sormet syyhyämään ja tekee mieli mennä ulos touhuamaan. Ja siis vaikka tänään on luvattu jotain vuosisadan myrskyä, niin sehän ei menoa haittaa silloin, kun inspiraatio on päällä. Plus, että näin viime viikolla somessa, kuinka läheinen omenatarha oli alkanut jo leikkaamaan omenapuitaan. Joten jos ammattilaiset edellä, niin minä perässä. Ja tänään siis myrskystä huolimatta ajattelin iskeä meidän omenapuiden kimppuun. No niin, katsotaan. Kyllähän siellä vähän myrskyää. No, sinne vaan. Mä en tavallaan tiedä yhtään, mitä mä teen, mutta mä oon harjoitellut nyt 4 puulla. Ja ne näyttää voivan ihan hyvin ja tuottavan omenoita. Niin mä niin kuin jatkan samaa malliin. Mä otan aina mieluummin vähän. Ei kun näin oon mä joissakin ottanut enemmän. Mut hyvä tästä tulee. Omenapuut on sitkeitä. Täällä on tosi paljon tällaisia risteäviä. Sitten nämä menee niinku sotkuun. Tää on vähän niinku takkutukka täällä. Näitä ei varmaan leikattu johonkin, en tiedä kuinka moneen vuoteen. Hetkeen. Mä olen niinku vähän niinku omenapuiden parturi-kampaaja. Tällaista se suomalaisen puutarhurin elämä sitten on rännässä ja lumisateessa. Pitää kaikki hommat tehdä. Yleensä sataa jotain taivaalta. Mutta sitten nautitaan niistä aurinkoisista päivistä sitäkin enemmän. Sitähän se on. Nyt se näyttää tosi nätiltä. Ei niin takkuselta. Tätä lunta on tullut joku metrin verran enemmän siitä, kun mä aloitin mun omenapuiden leikkausprosessin. Joten olen saanut niinku käyttää aikani enemmän lumen kolaamiseen kuin puiden leikkaamiseen. Mutta se on hyvä tehdä sitä nyt, niin ei ole sitten keväällä niin paljon hommia. Meillä täällä pihalla kasvaa ehkä just joku 12 vanhaa omenapuuta. Kaikki tuottaa kyllä omenoita, mutta kaikkien omenat ei ole kauhean hyviä. Mä ajattelin näyttää teille mun lempparipuut tässä. En ole tosiaan pystynyt tunnistamaan, että mitä nämä lajikkeita nämä meidän omenapuut on, mutta sen mä tiedän, että osa kypsyy myöhemmin syksyllä ja osa aikaisemmin, eli osa on talviomenoita tai talviomenalajikkeita ja osa on sitten kesäomenalajikkeita. Että tällä tasolla meikä Manetsun tietämys.
Mutta tarkoitus olisi kuitenkin, että jossain vaiheessa tunnistettaisiin kaikki ja tiedettäisiin, että mitä meillä on oikein käsissämme. Sen mä oon kuitenkin todennut, että nämä ei ole samoja puita, koska kaikissa on vähän erilainen hedelmä ja kaikki maistuu vähän eriltä ja on eri muotoisia. Mutta yksi puu on ihan ylitse muiden niin kuin maultaan. Tosin mieheni ei ole samaa mieltä tästä. Hänellä on hänen lempiomenapuunsa, mutta mä näytän mun lempipuun. Me ei mitään itse asiassa mennä pois tästä pääpihalta tonne navetan puolelle. Pääsenköhän mä täällä? Täällä meinaan on tätä kinosta. On tätä tähän polveen asti. Mä oon muuten todennut, että maalla ei pärjää ilman tämmöisiä kunnon bootseja. Nää siis kestää -70 asteen pakkasen ja on lämpimät ja pitää kuivana. Jos muuttaa maalle, niin kannattaa hankkia tällaiset. Tämän omenapuun päälle oli kaatunut puu, joka me otettiin viime vuonna pois. Ja nyt mä ajattelin sitten tänä vuonna tukea sitä vähän takas pystynpään suuntaan ja sitten alkaa leikkaa sitä. Mutta tähän tulee siis ihan valtavan hyviä omenoita. Ne on sellaisia pieniä, punaisia ja ne kypsyy supermyöhään, siis siinä loka-marraskuussa vasta. Joo, eikä peurat ole jostain syystä löytänyt tätä, niin tästä saa kaikki omenat itselle talteen. Se on kiva. Tää on mun lempipuu, jonka mä aion vielä pelastaa. Sitten tää puu tässä on kanssa mun lempipuu. Ei siksi, että se tuottaisi hirveästi omenoita tai että ne edes maistuisi hyvältä. Viime vuonna siihen taisi tulla 1. Vaan sen takia, että se on osoitus siitä, kuinka sitkeitä omenapuut on. Siitä puuttuu tuolta tyvestä puolet ja sitten jossain vaiheessa joku on sahannut sen tuosta yläpäästä vaan niin kuin tasaisesti poikki. Silloin kun me muutettiin tänne, niin tämä puu oli aika surullisen näköinen. Ei siinä ollut oikein oksia ja se kasvoi korkean heinikon keskellä. Ja sitten mä putsasin sen tyven pois heinästä ja lannotin ja nyt tosiaan se tuottaa jopa hedelmää. Mä uskon, että tästä koskaan mitään hienoa sato-omenapuuta enää tulee, mutta mä tykkään siitä, kun se on selvinnyt lähes kaikesta ja on vielä hengissä. Tätä mä kutsuisin meidän luotto-omenapuuksi. Siihen tulee aina isoja, meheviä omenoita, niitä on aina paljon. Vaikka meillä yhtenä vuonna pihlajan marjakoit vei melkein koko sadon, niin tässä oli kuitenkin siis niin kuin reilusti omenoita, mitkä oli oikein syömäkelpoisia. Mutta sitten vielä se grande finale, eli kaikista ihanin omenapuu. Se on tuolla. Tämänkin puun päälle kaatui myrskyssä saarni, mutta se ei aiheuttanut onneksi mitään suurempaa vahinkoa, ei samalla tavalla kuin siihen mun ensimmäiseen puuhun. No niin, tämä se on. Se ei ehkä näytä tälleen talven harvaana päivänä paljolta, mutta se on kallion jotenkin kauneimmalla paikalla ja tästä on upeat näkyvät alas tonne viljapelloille. Ja tämä omenapuu löytyy itse asiassa sellaiselta kohtaa tonttia, missä on sijainnut entinen päärakennus silloin joskus 1600-luvulla, mutta nyt siitä on vain kivijalka jäljellä. Mutta tämän omenapuun ympärillä kasvaa myös ruusupensaita ja sitten mä oon löytänyt täältä erilaisia tiikerililjoja ynnä muita, joten voisi kuvitella, että se puutarha on ollut niin kuin tässä jossain. Ja
voisin hyvin kuvitella, että ehkä tuo omenapuu on myös tämän pihan vanhin omenapuu sitten. Saadaanko me tästä lunta niin pois? Mä tykkään istua tässä ympäri vuoden ja katsella. Kaikki muuttolinnut laskeutuu tonne alas pelloille. Sitten se on jotenkin semmonen oma rauha, oma fiilis. Ja varsinkin kesällä, kun tää omenapuu jotenkin luo tällaisen kivan sateenvarjon tähän päälle, niin vaikka aurinko porottaisi täysillä tähän kalliolle, niin tässä on aina semmoinen suojasa paikka. Noin. Siinä taisi olla kaikki mun omena sanottava. Rakastan omenapuita ja koitan opetella niiden leikkuuta sekä sitten, että mitä lajikkeita meillä nyt sitten täällä mahtaa olla. Ja tästä on hyvä aloittaa uusi puutarhakausi ja kiva kun olit mukana. Ja me nähdäänkin sitten seuraavassa videossa. Mä taidan jäädä tänne vähän keinuttelemaan vielä. Moi moi!